Kaikki tieto varmasti löytyy netistä, mutta ongelma tulee siinä, että se pitää osata etsiä sieltä. Aikaisemmin se oli helpompaa, kun pystyi vaan menemään paikan päälle ja sitten jonotti ja sai ajan ja pääsi juttelemaan jonkun kanssa. On semmoinen niin epätietoisuus, että kuinka se oikeasti käytännössä nykyään kuuluisi mennä. Ja tuntuu, että kaikki vaan ulkoistetaan nettiin. Ihmiset yksin kotona näppäilee koneella ja etsii tiedot sieltä, jos osaa. Helposti sitä jää sitten kotiin ihmettelemään ja pähkäilemään niiden asioiden ja kysymysten kanssa. Ja asiat seisoo ja mitään ei saa aikaiseksi. Ongelmat kasautuu. Tuntuu ihan käsittämättömältä, että esimerkiksi Kelaan, Sossuun ja sosiaalivirastoon täytyy samat lomakkeet käytännössä täyttää joka kuukausi uudestaan ja erikseen. Että eikö näitäkin voisi yhdistää jollakin tavalla tietokantoja tai jotain, että nämä tahot tiedottaisi toinen toisilleen ne samat asiat. Siis ihan se, että yksinkertaisista asioista tehdään monimutkaisia ja vaikeita. Se lannistaa ihmisen, sitä alkaa tuntea itsensä ihan uusavuttomaksi. Ennen oli niin helppo, kun pystyi mennä vaan työkkäriin paikan päälle aamusta, jonottaa jonkun aikaa ja sitten taas juttelee jonkun ihmisen kanssa. Jossain vaiheessa tuli se muutos, että ei oikeastaan enää ollut mahdollisuutta tehdä niin. Ja en tiedä, aikaisemmin meni siinäkin, että ihmetteli ja mietti, että kuinka nyt sitten tulisi toimia. Ja ei ollut edes ihmistä, kenelle soittaa ja kysyä, joka olisi osannut neuvoa. Siis oikeasti ihan syrjäytymisriski kasvaa ihmisillä siinä, että enää ei tarvitse edes lähteä sieltä kotoa tapaamaan ketään, hoitamaan näitä välttämättömiäkään asioita. Voi himas vaan laitella niitä hakemuksia ja noin. On tehty helpottamaan ihmisten elämää, mutta siitä voi oikeasti tulla sitten ihan lisää vaan ongelmia. Mä oon itse ollut aika onnekkaassa asemassa siinä esimerkiksi. Mulla on kotoa käsin ollut äiti, joka on pätevä noissa asioissa ja kartalla osaa neuvoa sitten. Ja varsinkin vaikeissa elämäntilanteissa se oikeasti tuntuu tosi ylivoimaiselta. Et silloin kaipaisi ihmistä, kenen puoleen kääntyä, ihan kasvokkain keskustella ja puhua, kysyä kaikki mahdolliset kysymykset, mitä mieleen tulee. On mulla ollut hyviäkin kokemuksia. Ne on ollut just sellaisissa hetkissä, kun on sattunut sitten saamaan johonkuhun sen kontaktin työntekijään, joka ottaa sen asian hoitaakseen, niin heti lähtee asiat rullaamaan, tulee tapahtua ja päätökset sitten etenee. Tulla kuulluksi, sitähän me kaikki kaivataan.